Kylläpäs oli halpoja tortilloja. Arvatkaapas paljonko maksoi tämmönen El Teguito tortilla wraps line. Ja tässä on 6 kappaletta. 6 chipaletta per paketti. Olihan siinä semmosiakin paketteja, joissa taisi olla 8. Mutta ne oli vähän pienempiä sitten kooltaan. Arvatkeepas paljonko makso. Se oli kuulkaas tasan egun per paketti. Mutta nytten saa vääntää tortilloja ja frappeja ja guesadilloja ja vaikka mitä. Siinä on 3 pakettia. Ja sitten tietenkin sitivissyä pari putelia. Kyllä.